Miksi tällä helvetin nankalla ei ole housuja? Miksi tällä helvetin nankalla on imukuppiase? Minä tiedän, haluut sä kuulla miksi? Sinä olet väkivaltainen sarjamurhaaja, joka ei halua pistää housuja jalkaan. Ja se on varmaan syy, miksi sinä olet noin väkivaltainen. On se kyllä helppoa haukkua minua imbesiiliksi, koska sinä olet noin väkivaltainen. Bla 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 bla. Koska sinä ymmärrä, sinä olet väkivaltainen murhahimoinen ankka. Minäkö tyhmä? Sinä olet minun ankkapaisti, koska minä aion syödä sinut. Oh my boy! Ankkapaisti, oh.